No niin, tämmöinen lyhyt iltakatsaus tässä vaiheessa, kun lopultakin keksin paikan, missä ei koko ajan joku melua tai häiriköitä tai huuda tai räyhä tai jotakin vastaavaa. Niin parempi tulla sitten tänne, että pääsee puhumaan rauhassa edes jotakin tässä näin. Niin, ensinnäkin se homma, että se eilinen olisi pitänyt jo kertoa tämä asia, että mikä on tullut kyllä tuolla julkisuudessa jo esillekin, että se Saksani Heikki sitten kumminkin olikin niissä pavuniruissa, eli olin väärässä, en saanut pisteitä papukajamerkkiä enkä muitakaan poitsee tässäkään kohtaa sitten, että taas oltiin väärässä tämäkin kerta, kuten yleensäkin aina. Myönnetään, että silleen kävi. Eli kai se on sitten pakko uskoa, että näin vaan todellakin on, että sitten on kasteltu lehmän paskan vedellä niitä ituja ja se on sitten tullut siitä ja silleen, mutta joo, sitten sain vastauksen viimeinkin siinä, että kuka riivattu minulla on soittanut noin miljoona kertaa. Mä arvasin kyllä, että se on joko lehtikauppias tai joku vastaava, mutta se oli kumminkin sitten se kalluppi, mikä sieltä tilastokeskuksesta tehtiin, niin se oli sitten se ollut koko ajan yrittänyt soittaa. Ja no onneksi, että ei ollut mikään firma, minne tehdään niitä mattoja, että se olisi ihmetellyt, että miksi ei se vastaa puhelimeen ollenkaan. No enhän mä et vastaa semmoiseen puheluun, mistä ei niin kuin, kun mä yritän saada numeroa tietää, niin siitä ei edes tiedä, kenen se on, kun vaan numero on salainen tai sitten jotakin blä blä blä, niin sitten en mä semmoisiin rupea vastaamaan. Kyllähän et näin, että ne oli kaikki samasta paikasta, kun niissä oli joku varmaan kymmenkunta erilaisia numeroa, mutta kun ne oli vierekkäiset numerot, niin tietenkin se oli sama paikka. No joo, nyt on vastattu jo, valehdeltu jo tarpeeksi paljon, koska eihän minä mistään tommosista tiedä mitään, mitä on tullut tehtyä tässä viime aikoina. Niin kuin rahan käytön suhteen ja matkustelun ja muiden tämmöisten asioiden suhteen, niin mistäs mä niitä kaikkia voin tietää. No, mutta tuskinpa ne kukaan muukaan sinne oikeasti vastaa ihan täysin sitä, mitä ne niinku, mikä on oikein. En usko. Ja sitten niin en tiedä sitten. Nyt alkaa se remonttihomma olla sitten niin kuin hoidettu ja sillä lailla mun pitää varmaan itse henkilökohtaisesti mennä sinne siistimään paikat ja tällainen lauantaina. Jos sillä välillä sitten kun tämä tapahtuu, tämä ihme, ja saisi siistittyä sen paikan, niin sitten vaikka ilmestyisi se kuuluisa kangaspuiden ohjausyksikkö sieltä pääkaupungista tänne Landelle, jos nyt sattuu käymään semmoinen tuuri, että sinne on jotain kuljetustavarasysteemeitä, niin sitten se tulisi niin kuin samalla tänne päin sieltä. Olisi ainakin sitten jo lähempänä. Ja pakettiautollahan se täytyy kyllä periaatteessa tuoda, että se sitten varmasti tulee hienä ja hengissä sieltä ja silleen. Mutta katsotaan nyt, että voi olla, että tulee, voi olla, että ei tule. Mutta eihän se sitten viekä siitä ratkaistuksi tuo ongelma, koska sitten on se hirmuinen systeemi, että miten saa sinne tilaa, minne laitetaan sitten väliaikaiseen säilytykseen ja itse asiassa tässä on kaikki Jussit tulossa sun muut, että eihän Jussina semmosia kerkeä edes tekemään ja kun jää muutenkin tossa niin kun ensi viikolla lataukset vähän niin kuin vähemmälle, että no se on juhannusviikko ja silloin ei kerkeä latailee mitään eikä tekee mitään muutakaan, että mutta tämä viikko on tämä viikko ja tällä viikolla vielä nämä ihmiset hommat, mitkä pitää saada pois ja alkaen taas huomenna siitä, että pitäisi jatkaa sitä, mikä siellä on keskenerästä ja mennä käymään siellä firmassa iltapäivällä ja sitten se ratkaisee, että tuleeko lisää töitä vai riittääkö se nyt sitten, mitä nyt tehdään vai tuleeko se niin kuin loppuviikossa tosi kiire vai tuleeko loppuviikossa pikkasen löysempi, kun mä oon ajatellut, että sitä häivii ja tiedä, kun se näkee sitten vasta, kun mennään sinne. Ensinnäkin, että hyväksyykö ne tuon ekoökömaton, mitä tuossa niin kuin tuli tehtyä silloin viime perjantaina, vai ei hyväksy, että se on vähän korkeamman käreis vielä, jos saat tämmöisen niin kuin ilmauksen, niin sallitaan tässä vaiheessa ja silloin. Juu, no, meitsikin näki ne ihmiset, tuli tästä korkeamman käreistä mieleen, ne ihmiset tuossa lauantaina siellä, venerannassa, mitkä
missä tuli käytyä silloin viime syksynäkin vielä. Ja nyt tällä hetkellä se kuulosti kyllä lähinnä siltä, että ei ole mitään asiaa mennä lähellekään, koska kuitenkin niin tämmöistä, että kun oli jo puhetta, että jos soitella pitäisi tai tällä ei, ei välttämättä löydy numeroa puhelimesta tai sillä lailla. Ja no, ei sitten, ei väkistä, koska jos asia on näin, niin sitten se on näin. Ja ehkä sitä sitten jotakin muutakin tässä keksii tekemistä kuitenkin, kun sielläkään sitten käy. Mutta sääli toisaalta, että semmoset, toisaalta, että tuttavuudet katkee jokin ihan tyhmästi, mutta niin siinä vaan välillä tuppaa käymään, eikä sille mitään voi. No, sitä kun on ilmeisestikin jäänyt tämmöisestä häröilystä kiinni, että tämä tulee harrastettua, niin se ei oikein ole soveltuvaista, niin ollut sitten toisen ihmisten mielestä, niin ne on katsonut sitten parhaammaksi, että koska mä olen tällainen ja mä olen vissiin koko ajan valehdellut kaikista asioista, niin sitten nyt pysytäänpä erossa, niin joo, en tiedä. Ei mulla kyllä itse asiassa ole hirveästi tapana valehdella, mutta asioita pitäisi ottaa kuunnella. Koska niin kuin tämä valtava itsekehokin, mikä tässä välillä tulee niin kuin esitettyä, niin ei se oikeasti tarkoita sitä, vaan se on nimenomaan päinvastoin. Koska jos on niin huono itsetunto, mitä on oikeasti olemassa itselläni, niin se tulee niin kuin puettu useimmiten semmoiseksi, että käännettyä päinvastoin tämmöiseksi, mikä se on, sarkasmiksi, mitä mä oon varmaan tuhannesti aikaisemmin maininnutkin. Kyllä, kyllä. Mutta tämän piti olla lyhyt tämmöinen katsaus tähän iltaan, mutta tästä tuli pitkä katsaus tämmöiseen syvällisiin ongelmiin, mihin ei ole olemassa ratkaisua. Ei kenenkään ihmisen ongelmiin ole olemassa ratkaisua, ja mikään psykologit tai psykiatrit ei siihen kyllä auta, mitä esimerkiksi toi neuvolatäti suositteli mun nettiriippuvuuteen, että pitäisi mennä käymään psykiatrisella sairaanhoitajalla, että se auttaa nettiriippuvuudessa. Ei muuten kyllä todellakaan tule auttamaan. Se asia, miksi siellä roikutaan ja kun roikutaan, niin se ei ole parannettavissa millään psykiatrisella sairaanhoitajalla eikä sen vastaanotolla. Että se on ihan sama mennä sinne istuskelemaan tai juttelemaan mukavia. Saattaa se psykiatrinen sairaanhoitaja, vaan tarvita itse sen jälkeen psykiatrinen sairaanhoitaja. Että ehkä on parempi antaa semmoisetkin ajat, mitkä hänellä siellä on, niin semmoiselle ihmisille, jotka todella sitä tarvitsee. Että mä en koe tarvitsevani mitään semmoista ammattiauttajaa tuossa nettiasian suhteen. Että ei niihin ole olemassa mitään tuommoista ammattiavullista apua. Siihen vaan niihin roikkumisiin, niin se on oma juttunsa ja sillä selvä. Että se on sitten se, mitä se on ja niin on ja pysyy. Mutta. Katsellaan, mitä tästä tuleman pitää. Sen katsoin, minkälainen loppuviikko tulee, kun ei tiedä yhtään vielä. Tässä vaiheessa tosiaan se ratkee huomenna. Ja näin, että onko se hirveän raskas vai vähemmän raskas. Mutta voisi olla vielä kevyempi, kun on ollut vähän turhankin raskasta tämä alkuvuosi tässä näin. Joka mielessä niin voisi vähän välillä himmata, mutta ei sitä tiedä. Ei sitä todellakaan tiedä. Yleensä se ei tuppaa menee niin päin kuin kuvittelit, vaan se menee ihan toisinpäin, että muuttuu vaan raskaammaksi. Jees, mutta niin en mä muuta tiedä, mutta sanoa vaan, että hyvää illanjatkoa ja täytyy palailla sitten joskus paremmalla onnella, kun tietää mitä tapahtuu tuossa. Ja mennä katsomaan nyt, että on minkälainen riemu tuolla ylimmillään tällä hetkellä. Kyllä, kyllä. Mutta palataan.